Moro kaikille. Prodiskus on aloittanut tämmöisen Patreon-tilin ja tuli tilattua se silloin, kun se laitettiin tuonne vähän niin kuin testikäyttöön. Ja se on tällä hetkellä julkinen. Sitä pystyy tilaamaan, jos haluaa. Ideana on se, että sieltä tulee aina vähän jotakin spessua. Semmoista, mitä ei ole niin helposti muille saatavilla. Kiekkua, vaatetta, jotakin muuta kenties. En tiedä. Mutta mä tämän linkin siihen Patreoniin tuonne kuvaukseen. Ja sitten itse videoaiheeseen. Eli unboxataan tämä ensimmäinen Patreonin paketti, mitä on tullut. Sain tuossa sen eilen kouraani, mutta en ole vielä aukassut sitä ja lähdetään katsomaan, mitä täällä on. Sen verran tästä paketista pystyy jo päättelemään, että täällä on kiekkoja. Varmaan kaksi samanlaista. No, otetaan tuolta yksi kiekko. Ja se on, näytetään ensin kameralle. Mitenkäpä näkyy vähän läpi. Oi saakutti, on muuten aika siistin näkö. Platiinimuoviin tehty tämmönen kunnon siisti foilistämppi. Jes. Sitten katsotaan, mikä toinen on. Tuo oli tosiaan laseri taisi olla tuo ja toinen on midari. Katsotaan, mikä sieltä tulee. Samalla stämpillä. Pikkusen eri värit. On muuten aika hyvää väriset vielä. On siisti stämpit. Ne oli siinä. Jos kiinnostaa liittyä mukaan Patreoniin, niin siitä tosiaan linkistä. Ja katsotaan, mitä jatkossa tulee. Ei siis. Kiitoksia, kun katsoitte. Moro!